mennään Linnanmäkeen. Nyt käydään tuossa syömme Hesburgerissa. No niin, sain syötyä. Valitaan juusta, ateria ja Coca-Colaa. Nyt mennään tuonne Linnanmäkeen kotti. Ja kun viedään auto tuonne Haimuparkkiin. Päästiin Linnanmäkeen. Mennään käydään linnunrataan. Mennään siihen ekana. Rata, aina hyvä oska. 4-5, aina hyvä. Aina hyvä laite. No niin, meillä tuli rekeä seuraavaksi. Kävi tässä tulirekissä. Se oli 3-5, oli ihan hyvä. Ne seuraa sitä pikajunaa tää seuraavaksi. Mene siihen seuraavaksi. Noita pikajuna oli hyvä. 3-5 oli hyvä. Uudestaan linnunrataan, aina hyvä. 4-5, aina hyvä toi linnunrata. Näin puuvuoristorata, aina hyvä. Näin 4-5, aina hyvä toi puuvuoristorata. Palaitte seli taikkaan, mennään siihen. Sitä on ihan hyvä. Kävi tuossa taikas. Oli sika hyvä. Ei tullu edes huono olla. Näin 5-5. Oli hyvä. Kannattaa mennä. No niin. Seuraavaksi mennään tää ukkoonen. Ja sen jälkeen mennään vaikka tuonne syömään jotain. Kuolen näin 2-5. Ei jallo jää hyvä. Ei niitä oikein tykkäänyt. Kyllä tätä aikaa oli paljon parempi oli. No niin, tein tässä syömässä. Mä otin vaan ranskiksen jotin. No niin, kävi tuossa uudestaan tuon. Tuossa linnunradassa kävi 2 kertaa näin. Se nyt ei ole ajallut. Se on aina hyvä laite. 4-5. Kävi tuossa näin Kingissä, kävin tuossa näin. Mä annan. Sillä ei ole vielä. Ne 3-5 oli ihan hyvä. Kävin uudestaan paikassa kävin. Oli aivan 5-5. No niin, me tässä Haimuparkissa. Mäkin me olemme tässä veitä kotiin päin. Kävimme tota aika jälkeen vielä yhdessä laitteessa kävi tässä. Kävimme tuossa puuvuoristorannassa vielä kerran. Nyt me menemme takaisin autolle me syömäänkin mäkkäriin. Mun oli tässä veitä lopun videolle näin kisoisen videoni. Näin näytän seuraavassa videossa. Oli ja kiva olla Linnanmäelle.
katsoitte. Kiitos ja moi, näin taas. Moikka!